sen kylmää vaan. Niin paljon on aihe.
sentään, se seuraansa ei mulle sois. Ja sitten se raukeaa, kuin onni, jonka annoin pois. Yötä silloin muistan en, kun kulkea sain mä tiellä ratkoon. Tyhjyysyt on eessäni vaan. Orkesterin kirittäytyminen kestää sen verran, että ilmoitan tässä vaiheessa, että seuraava kappale on Muistoja, muistoja vain. Muistaako kukaan semmoista laulua? Eikö? Siellä heiluu yksi käsi tuolla. Hyvä. Siellä täytyy olla Pauli Räsäsen faneja. Koska Pauli Räsänen on levyttänyt tämän kappaleen vuonna 1976. Mikä sinä tekee niin hyväksi? Rami on syntynyt. No niin. Eipä se